moikka. Tänään lähdetään perjantain kunniaksi pelottavien opettajien kouluun, nimittäin pelissä Escape Scary Teacher School. Eli tässä on näin, että nukahdat kouluun ja heräät tällaisesta sokkelosta ja mun pitää sitten päästä pois täältä näin. Lähdetään yrittämään ja jos tykkäät, laita tykkäys, tilaa kanava. Että joskus opettajat tuntuu raaoilta, niin tässä koulusta tuntuu ekstra raaoilta. Kattokaa tätä. Tää on oikein niinku kunnon katujyrä tää täti. On kyllä pelottava. Sillä on unkit jalas vissiin tai jotkut. Vaikka noin reinot? Ne näyttää ihan sellaisilta. Okei, eli meidän pitää nyt paeta täältä koulusta. Ja homman nimi on ilmeisesti se, että meidän pitää etsiä 13 tommoista keltaista vihkoa ja 13 kynää täältä. Aikamoinen määrä ja mulla on sydämiä näköjään 3. Nyt taupe on mun perässä. Okei, mä menen takas tonne sua ja Johnelle. Ei tää varmaan helppo tuu ole. Mä yritän kuitenkin. Tästä oli aika vaikea saada ilmeisesti se badge, ja nyt mä näen miksi. Okei, nyt toi näki, mut täällä on joku sininen. Täällä on sininen avain. Okei, otetaan tää näin. Mä en tiedä mihin tää käy, mutta täällä on nyt joku kirjasto. Hei, tuolla on joku sininen näkyy. Okei, eli toi ovi. Sininen ovi. Nyt mä oon ihan hukassa. Okei, eli meidän pitää päästä sinne nyt opeutua. Toi kävelee tuota samaa käytävää pitkin. Apua! Aha, okei. Nyt me nähdään open pään sisään. Mitä siellä tapahtuu? Apua! Mä katsoin, että tää pako on insane luokkaa täältä koulusta, mutta yritetään. Täällä on okei, täällä on toinen kerros. Täällä on eri ope. Tää on opettaa eri ainetta kuin toi ylempi varmaan sitten. Mikäs täällä on? Täällä on joku halkinainen seinä. Siinä tarvii vasaran. Mä lähden nyt käymään näitä läpi. Hei, täällä on kynä. Jes, otetaan toi. Tuolla on muuten joku, täällä oli joku toinenkin. Hei, vasara! Tää mukaan. Täällä on näitä huoneet ihan järjetön määrä. Okei, nyt mulla on 2 lyijykynää. Lisää. Okei, mä menen vaan huoneesta toiseen. Hei, tossa on lyijäri. Otetaan toi. Mikä tossa on? Tossa seinässä on joku tommonen... tää on joku pusle. Okei, eli meidän pitää tehdä tää näin, että me päästään ovesta ulos. Okei, mä yhdistän nää. Noin. Odotellaan vähän aikaa. Montakohan ovea täällä on? Hei, täällä on joku sininen. Joku pusle. Tää on kuin palapelipala. Okei, tää pitää viedä varmaan johonkin. En tiedä vielä mihin. Etitään. Lähetään. Ei nyt tää on. Nyt tää on taas tää näin. Mä en oo ikinä nähnyt opea näin läheltä. Huhhuh. Mä näin sen nenän päänkin siitä. Okei, eli meillä on nytten 3 lyijykynää kerättynä. Mä en oo vielä vihkoa nähnyt yhtään. Tää on muuten varmaan aika pitkä tää peli. Mä voisin kuvitella, koska tässä on niin paljon näitä itemeitä. Oi vitsi. Siellä nyt joku jäi. Näiden huoneiden ulkoasu muistuttaa Dorsista. Hei, täällä on punainen. Punainen avain. Okei, eli nytten me tarvitaan punainen lukko. Mistä en mä voi mennä? Toi tulee tuolta. Punainen lukko on täällä yläkerras. Okei, eli nyt me ollaan unlockattu tää yläkerta. Täällä oli liila. Okei, hei, tää on, mikä tää on? Keltainen vihko. Eka vihko, okei. Mahtavaa. Odotan hetken. Okei, mä en tiedä mihin nää pisteet auttaa, sä voit varmaan ostaa näille sit jotakin. Mitäs tää on? Sininen kirja ja vihko, okei. Sininen kirja, mihin tää käy? Täytyy löytää joku paikka. Okei, nyt mä löysin, täällä on joku tyrmässä tällainen joku oppilas laitettu. Give golden book, okei, eli hetkinen, tossa on joku kuva-arvotus. Ai joo, okei, eli siinä tossa välähtää, eli hetkinen, mikä siinä on niin kuin... Sininen kirja pitää laittaa kirjahyllyyn, oliko siinä punainenkin, niin sit saa keltaisen kirjan, mikä annetaan tolle pojalle, kuka on tuolla tyrmässä. Okei, eli lähdetään etsiin noita. Täällä on mieletön määrä, mitä pitää kaikkea avata. Tossa oli, oi, nyt se tulee siitä. Ei mä niin suoraan. Ei äkkiä, nyt mun pitää löytää joku, onks tää, ei, vitsi, se ehti ottaa mut kiinni. Okei, nyt mun meni yksi sydän. Mä painan respawn. Katsotaan. Okei, joo. Okei, tavarat säilyy onneksi. Jatketaan. No niin, nyt mun pitää olla varovaisempi, kun mulla on nyt enää 2 sydäntä jäljellä, niin jatketaan etsintöjä hetkinen. Mikä tää on? Tänne voi laittaa nää lyijärit. Tässä on tällainenkin. Eli nyt mun pitää käydä kaikki lyijykynät, mitä mä löydän, niin mun pitää käydä tänne laittaa. Siis tää on ihan järjettömän pitkä tää peli. Okei. Mulla ei ollut kuin 3 noita, niin mitä tää on sitten? Tää jatkuu... Tää huone, ja okei, eli nää lyijykynät on täällä. Niin, no niitä oli 13. 13 oppilaalle pitää laittaa lyijärit tänne näin.
Aa, täällä on exitti. Okei, tähän tarvii jonkun koodin. Tää onkin vähän pahemman luokan koulu. Nyt oot kuullut jotain narinaa, se menee tuo. Mä laitoin tää old school animaatio, kun ai, toi tulee tuolta noin. Mikä täällä on? Hei, täällä on valkoinen avain. Valkoinen avain. Näinkö mä, oliko siellä valkoinen lukko siellä yhdessä paikassa? Vitsi, kun mä en muista missä se oli. Mä täytyy käydä etsiä. Nyt mä menen taas tänne alakertaan, mä menin kuin edes takas näin, mä en tiedä miten kannattaa hoitaa näitä. Okei, täällä oli kynä. Nyt mulla on 4 kynää. Minkähän toki näitä on niin järjetön määrä näitä itemeitä. Mä otan ton varuiks tohon, kun ei tiedä tuleeko se jostain. Täällä on jotain tämmösiä jotain ihme ovia, missä on tämmöset neonvalot. Okei, katsotaas täältä. Täällä on joku vihreä. Mikä ratas? Tää avaa jonkun. Täällä on kynä. Okei, toi oli ihan perässä. Toi oli ihan perässä toi opettaja taas. Siis tää peli on yllättävän vaikee, kyllä täytyy sanoa, kun täällä on niinku 3 näitä opettajaa täällä joka puolella. Ne on koko ajan sun perässä. Mä en tiedä, se ehkä näyttäis videolla, mutta kattokaa nyt, tää on niinku täällä. Tää on niinku heti täällä. Et siis, apua. No ei voi mitään. Mä yritetään. Mä oon lukuisia kertoa mennyt tän vasaran kanssa tänne ovelle. Tai ku siis mikä tää on seinälle. Sit mä pääsen ikinä tänne saakka. Uje, no niin, nyt hei, mikä täällä on? Taskulamppu. Tää on muuten hei, tää on tossa alhaalla toi kuva. Tää on joku UV. Press F. Okei, elikkä jaa. Joo, hei, toi onks toi auki tuo nyt toi ovi, kun mä kattelen tonne noin. Eli mä saan täällä UV-lampulla auki ton oven. Katsotaas, nyt mennään tuonne lähelle. Mä en uskalla mennä vielä tonne noin, kun mä en nyt kuule, enkä mä näe sitä. Hyvältä kuulostaa. Okei, tossa on nyt toi palkki. Mä en tiedä, mitä toi meinaa. Loppuks tossa niinku toi UV:n käyttäminen vai mikä tossa niinku on? Tossa taskulampus. Nyt se möykkää tuo se opettaja. Okei, testataan nyt tätä. Okei, eli meidän täytyy, joo, mennään tällä niinku taskulampulla sisään. Mitäs täällä on? Täällä on ainakin lyijäri. Täällä ei ole mitään muuta. Otetaan toi sitten. Eli näillä siis mennään nyt näihin. Okei. Tässä pelissä joutuu yllättävän kauan niinku seistää ja odottaa, että toi menee ensin sun ohi, koska muuten se nappaa sut saman tien. Ne on yllättävän nopeet, nuo opettajat. Mä huomasin, että olikohan siinä niinku osa niistä nopeampia kuin toiset. Toi on vissiin, onks toi hitaan ehkä toi niinku tuo keskiopettaja, se naisopettaja. Ja nää on nopeampia, nää miesopettajat, mut en mä kyllä ihan varma. Se vaan tuntuu ainakin siltä. Okei, nyt mä menen tähän viereiseen huoneeseen. Täälläkin on joku säkenöitalo, lyijäri, onks täällä mitään muut? Onks nää nyt, no nää on pelkkiä lyijykyniä täynnä nää, okei. Tai ehkä on, tai ehkä ei. Lisää UV-huoneet. Miksi täällä on tällaisia UV-huoneita? Mä en niinku taju ollenkaan. Miksi koulussa on tällaisia? Okei, siitä tuli kynä. Täällä ei ole mitään muuta. Nää on vissiin raivonut nää opettajat täälläkin. Pöntöt rikottu tai jotakin. Okei, nyt mä oon täällä ylhäällä, missä on tää punainen avain. Mä enää itekään tiedä, missä mä menen. Mä oon joka paikassa täällä näin. Mä oon mennyt ympyrää. Tässä on niinku melkein pakko mennä koko ajan sillä niinku edes takas. Mä menen vaan niinku huoneesta. Nyt sommu takana. Toi tärisee ja toi lattia. Mä yritän vaan etsiä mihin niinku... Mikäs tää on? Hei tää on tää! Okei, eli book insert. Eli tonne laitetaan toi mikä mulla oli. Ja nytten täällä on punainen. Okei, eli tää pitää laittaa tohon tää toinen. Okei joo. No niin, nyt me saatiin kultainen kirja. Eli tää pitää viedä sille pojalle, joka oli siellä ylhäällä. Vai oliko se ylhäällä? Mä en muista missä se oli. Tässä niinku unohtaa nää kaikki. Tässä on niin sairaan paljon näitä itemeitä. Okei, no. Mä menen tosta niinku huoneesta toiseen. Nyt mä odotan kyllä hetken aikaa. Mä menen tohon liilaa huoneeseen. Kohta katsotaan tää huone. Mitä tää on? Tännekin pitää laittaa toi sorkkarauta muuten tohon ylös. Okei, täällä on taas tämmönen. Tehäs tää. Ei tätä helpoksi oo kyllä tehty. Mennään eteenpäin. Nyt mä oon valmistautunut, mulla on tää liila-avain tässä. Ei, se tulee sieltä, en mä voi mennä. Toi on niinku tässä kuulemma koko ajan. Toi on nopea näistä opettajista. Uusi yritys, ei toi tulee, nyt mä menen. Se oikein kiihdytti vauhtia. Mikä tää on? Täällä on keltainen vihko. Ja nyt mulla on joku tällainen
mikä painting piece, eli tää on joku tämmönen niin kuin maalauksen osa. Mun pitäisi löytää tollanen. Jaha. Okei. Okay. Nyt mä valmistaudun taas. Mä menen huoneesta toi... Ei kun täällä oli tää, hei! Okei, okay, tulikin toi noin tota... Eli tänne annetaan tää keltainen. Ai, ja hän antoi mulle nyt keltaisen vihon. Mut miksi mä en saa tätä poikaa täältä pois? Onks tää niinku... Hän on ikuisesti tuomittu olemaan täällä näin. Siis tää on ihan hirveetä. Mä luulin, että on ihan auki, että toi portti tai ovi. Okei, okay, ei. Olipas kamala. No, mun täytyy vaan jatkaa sit matkaa. Mun täytyy sanoa, että näet tosi kyllä näitä itemeet voinut olla vähän vähemmän tässä näin. Hei, täällä on kynä. Ei kun ei olekaan kynä, mä luulin, että se oli kynä, se olikin toi vihko. Mikäs täällä on? Täällä on... Ai jahaa, nyt joutuu tekemään matikan tehtävää. Paljon on 5 plus 2, 7. Hei, täällä on tää kynähuone. Mä en taitanut muistaa, missä on niinku tääkin. Mä en muista, missä se on se vihkohuone. Olikohan se tuo yläkerrassa ja tää on nyt sitten... Tää on tässä keskimmäisessä kerroksessa. Nyt mä en tota... Nyt mä en hirveen montaa tähän... No, saan mä tähän nyt jonkin verran näitä kyniä laitettu. Eiku nyt mun loppu ne kynät. Okei, pitää mennä metsästään lisää. Okei, hei täällä on valkoinen lukko. Mä en oo pitkään aikaa löytänyt yhtään mitään, mä oon pyörinyt ympyrää. Noni, täällä oli siis lyijäri. Mä en tainnut käydä ollakaan täällä puolella nyt. Voi hyvänen aika. Okei, täällä on kynä. Elikkä tota, nyt rupes vähän edistymään. Mä olin jo epätoivonen, että mä en tajun missä kaikki on. Mä olin jäänyt kokonaan katsomaan, että tää puoli täältä näin. Okei, eli täällä on, täällä oli yksi kynä yllättävästi täällä. Okei, täällä. Hei, nyt mulla on melkein kaikki kynät. Yksi puuttuu. Suuri kuva-arvotus. Kuka hän oikein on? Ehkä yksi opettajista. Okei, mä oon nyt pyörinyt tosi pitkään. Hei, täällä mä en oo varmaan käynyt täällä. En oo, koska oisinhan mä nyt ottanut tän avaimen. Vihreä avain. Me tarvitaan vihreä lukko. Mä näin jossain vihreän lukon. Mut missä se oli, niin... Siis tää on valtava iso tää mappi. Että tota, nyt mä hukkasin suunnan. Mä menen vaikka toi on closet. Osa näistä on siis lukossa näistä ovista, mikä on vähän paha homma. Okei, mennään eteenpäin. Mä huomaan, että mä otan entistä... Eiku täällä se on. Mä otan entistä enemmän riskejä nyt tässä vaiheessa. Oi, nyt toi tulee tuolta. Okei. Täällä on joku tota... Hei, täällä on sorkkarauta. Okei, tätä me tarvitaan. Meidän pitää päästä niihin venttileihin, mutta mikä tää on? Okei, tää varmaan aukeaa sit jollain, kun jotain muuta tekee. Nyt löytyy joku tällainen niin kuin maantiedon luokka vai? Onks täällä jotain? Katsotaan tää. Aa, tänne tuodaan ne vihot. Okei, eli me voidaan purkaa osa näistä. Osa jo näistä. Laitetaan nämä paikalleen. Mä en ole vielä löytänyt kyllä kaikkia, mutta nyt pitää pitää mielessä, että nämä löytyy täältä. Onks tässä muuta? Ei. Okei, no mä jatkan matkaa tästä näin. Hei, nyt mä tulin johonkin maalausluokkaan. Täällä on joku palanen. Onks mulla tää? Mikä tää on? Painting? Eiku tää on väärä. Mulla on väärä pala. Okei, eiku tää ei käy tähän. Tää käy nyt johonkin muualle. Mun täytyy lähteä etsimään. Kuinka paljon osia tähän oikein mahtuu tähän peliin? Tää on niinku päättänyt, että tätä peliä ei noin vaan vedetä läpi. Ei mikään ihme, että sillä lukee, että tää on insane. Okei, nyt mä löysin tän sen mun selän takana. Hetkinen, tää jatkuu. Okei, nyt me päästiin venttiileihin. Tää ei ollutkaan tässä tää mappi. Aa, okei, eli täällä on tällaisia salaisia huoneita. Täältä löytyy niin lisää näitä. Okei, eli vihko numero 9. Mun pitää varmaan palaa takaisin. Okei, täällä on lisää näitä venttiileitä. Näitä oli ihan älyttömän monta. Mä muistan, että siinä yhdessä... Mun ääni lähtee. Mä olin siinä yhdessä huoneessa, niin siellä oli kans siinä ylhäällä, mutta... Nyt en muista, missä se... Se oli siellä jossain sivussa toisessa reunassa, niin tota... Siellä oli kans siinä huoneen sisällä oli tollanen venttiili. Yritän katsoa, että onks mä käynyt nää kaikki venttiilit läpi. Täällä on ainakin... Ton mä oon kattonut. Ja... Ton mä oon kattonut. Nyt se on mun takana. Se on tonne noin jääksi kiinni tuohon seinään. Kattokaa, toi jäi seuraa mua, et läheks mä täältä näin. Hän on tosi huomaamaton. Ope, mä en oo täällä. Etkä sä näe, mitä mä oon tekemäs. Millä mä pääsen pois? Mahtavaa, mä jäin tänne. Mua on vaan pakko lähteä varmaan. Okei, mä luulen, että joo, se on jumissa. Se on jumissa siellä. Okei, täältä löytyi lisää. Siis jos haluu oikeasti haastetta, niin tässä pelissä on ihan älyttömästi. Tässä on kyllä niin kuin
mä oon pitkään tätä pelannut, että on niin kuin, tai loppu ainakaan ihan heti, että jos haluu tällaisen niin kuin etsintäpelin. Okei, hei, tää on se mitä mietin, että täällä on. Okei, no niin, nyt sekin on haettu. Eli 12-13, nyt mulla on molemmista niin kuin enää yksi puuttuu. Oh yeah. Mitäs täällä on? Hei, täällä on tää taulu. Tähän. Okei, aha, tää aukes tämmönen. Mä sain seuraa. Toi ei pysty tulemaan tänne, okei. Okay. Oh, hei, tää jatkuu toiseen huoneeseen, mä taas tajusin. Hei, 13-13, meillä on kaikki vihot, nää täytyy käydä heittää sinne vihkohuoneeseen. Mun pitää päästä pois täältä. Okei, okay, täällä on täysmeno päällä. Mun puuttuu vieläkin toi yksi kynä, mä en taho löytää sitä. Ei vitsi, toi on kyllä tehokas. Okei, okay, nyt mä en voi lähteä. Et jos pelaat tätä peliä, niin varaudu siihen, että se joutuu tosi kauan niin kuin tosi kauan odotella sitä, että tota pääsee liikkuu. Niin kuin näette, niin mulla on yksi sydän. Mä oon kuollut kaksi kertaa tässä pelissä. Hei, nyt tässä tää. Tänne nää ratakset. Täällä on kynä. Tää on vikakynä. Okei, mä joudun olla ekstra varovainen, kun mulla on vaan nää yksi sydän. Mä en tiedä, mä sitten varmaan joudun aloittaa alusta, jos menettää ton vikasydämen. Eli nyt mä laitoin nämä kaikki keltaiset kirjat tänne. Ja nyt me saadaan, mikä täällä on. Täällä on joku... Okei, täällä on nyt sen palapelin palanen, mikä oli silloin joskus, mitä pyydettiin siinä. Siinä yhdessä huoneessa. Olikohan tää se kynä? Tää on se kynähuone. Okei, jes. Eli nyt toi oli vikakynä. Elikkä nyt mikä täällä on? Täällä aukesi joku. Tästä tulee jotain. Mikä tää on? Oh, koodi. Tää on muuten siihen pakoveen. 935. Okei, elikkä tota, tolla sitten. Mut mä en tiedä, mun puuttuu vielä se... Mulla on se punainen palanen täällä. Mä en tiedä, pitääkö mun tehdä se palapeli, mikä oli siellä jossain. Arvatkaa, muistaks mä missä huoneessa. Se oli se paint-huone, mut missä se oli? Mä voisin kerran koklaa päätäks mä tuolla koodilla ulos täältä. Kokeillaan, koska mulla on kaikki muut tehtynä. No niin, nyt on jännityksen hetket. Okei, eli kokeillaan 935 ja nyt tosta. Successful! Hei, tää päästi mut ulos! Oi! Ai, Ope lähti perään vielä. Se ei päästä. Kaat. Ai, se jäi sinne hyllyn alle. You are win! Okei, hei, tota... Oh yeah! Mihin mä tulin? Mä tulin takapihalle. Vähän täällä on pimeetä. Tää kun iloa tuli, kun pääs koulussa tulos. Tosi turvallinen koulureitti. Okei, eli mä tulin tänne takapihalle ja miellysten saattelemana ja huutojen saattelemana niin päästiin ulos. Tosi haastava peli, kyllä täytyy sanoa, että tota, jos haluu haastetta, niin mulla jäi tää puzzle tää tekemät, mutta se varmaan riitti sitten, että mulla oli vaan toi palanen, eli ei tarvinnut käydä viemässä sitä oikealle paikalle. Kuun loisteessa lähdimme koulusta. Okei, valmistuminen varmaan sitten tapahtuu näihin kuvien tunnelmiin. Mä lopettelen. Kiitos tosi paljon, kun katsoit. Ei muut kuin moikkaa.